Tuosta puustosta ääntä. Ja on ottanut kuvassa. Niin, se on varmasti. Onko se tossa se? Ei tarvi, ei vartin päästö kahvitauko sen yhteydessä voi sitten. Joo, vartti aikaa meillä tehokasta työtä. Se saatiin 3 asti jatkoaikaa. Ei kai Tero vaan lue sähköposteja. Tero on ihan asiassa. Kyllä, kyllä Tero hoitaa Twitter-tiiliä täällä. Oikein. Eli mennään uudestaan takaisin sinun keskusteluun. Se on hyvä, että joku sen tekee. Joo. Aivan loistavaa. Tänään striimaa. No eihän tänne et oikein striimiin riitä. Mä otan ihan nyt vaan videota tähän ja lähdetään sen sitten myöhemmin. Leena tekee palveluksen ihmiskunnalle ja päättää, että hän kertoo kaikille tämän. No niin, mitä te teette täällä? Nyt Leena painaa tämän highlighteria. Virhettä iPadille, niin nyt kerrotaan, että eli sä haluaisit nyt laittaa tämän menemään sinne viikoon. Joo, ja se tapahtuu nyt sitten. Sä asensit sen työkalun, millä sä sen pystyt tekemään, sen löysit. Se on se web-highlighteri. Joo. Siis tämä teksti. Joo, sen sä äsken asensit kaikkien mutkien jälkeen. Sitä ei saanut koskea. Kyllä, kaikki on oikein. Se kestää hetken latautua. Okay. Etenkin tässä hidassa verkossa. Nyt se tuli. Eli sen jälkeen, kun sä äsken näit sen vaivan, että sä asensit tämän työkalun, niin nyt sun on käytettävissä, mille ikinä web-sivulle sä mietit, että sä haluat ottaa talteen. Eli nyt meiltä unohtuu tässä opetuksessa se, että jos me ei oltaisi me ei tiedetä tästä, niin sitten kun toi web-highlighteri sanana, niin me vaan puhuttiin koko aika siitä niin kuin kokonaisuutena, mutta me ei katsottukaan, että mikä se on, mikä sen tarkoitus on. Meidän oli tarkoitus tulla siihen, mutta kun tämä rupesi vielä aikaisemmin, oli tarkoitus tämän esimerkin kautta kertoa, että nyt kun te otitte sen kilttien käyttöön, tai asensitte sen sinne, niin näin sitä käytetään. Eli nyt me vastaillaan, että nyt se on aksepti, nyt se käytetään ensimmäistä kertaa. Ja nyt, millä sä noista haluaisit? Se on korkeatasoinen. Mitä sä haluaisit noista painaa hirveästi, kun sun tulisi mieleen, että sä haluaisit? Mä haluaisin katsoa, että highlightista, mitä siellä on vai? Ei, se highlight tarkoittaa sitä, että sä voisit vetää täällä niin keltaisella yliviivauskynällä jotain asioita tällä sivulla. Mutta jos sä haluat tehdä tähän kirjan merkin, joka menee, joo, kyllä. Me otetaan silloin kuvaan. Joo. Mä voin tehdä, eikö tää ehdotusta suoraan? Ei, me vielä käy. Sen nimi on highlight. Siitä aukeaa nämä työkalut. Eli se on hämäävää. Sitä highlight, web highlight työkalua sekä bookmarkataan että highlightataan. Onko se nyt katkenut pois netti päältä? No niin. Jari pääsi verkkoon. Joo, eikö mä lataasin vintoon? Saa sen asennettua. No niin, hyvä. Okei. Nyt se taas, siis hei, on se just ääntä. Eikö tuo vanha ja likainen sovi hyvin tähän? Ai joo, pistiks mä hyötyä? Niin se pompsaa tuohon. Tässä niinku etukäteen on mietitty tavallaan se käsikirjoitus. Joo, ei se meidän akateemikolle sovi, se mietitään jälkikäteen. Ei aivan. Hypoteesit tehdään. Tehdään toskataan ja sitten mietitään, että mitä tuli tehtyä. Aivan, niin hypoteesit tulee vasta lopuksi. Näin se menee, joo. Jokos täällä syntyy ihan sarjakuvaa? No, tutun näköisiä kavereita. Okay. Joo, täällä ei ole vielä sulla, ei ole vielä, ei ole. Mitä sä haluat kysyä? Why? Why? Mä voin kysyä why. Sulla on se iso kysy, why. Mä sitten kysyn who. Nervi, hei, mistä sä pääsit pois? Mä tulin jotenkin tämmöiseen. Tää on läseksi sivuun. Tema, cancel. Tässä on taas semmonen appsi, mitä lapsille ei voi näyttää. Ai joo. No, tämä sarjakuvahomma pitää välttää. Liikaa räpläisivät. Tulisi liikaa kaikkea. Niin. Sieltä ne ottaisi perheen täppäristä kaikki omat kylpykuvat ja muut ja menisi sitten tuossa netti täynnä sarjakuvaa.
Kaikki jaet saisi. Mites täällä? Täälläkin syntyy. Joo, tää on tosi hauska ohjelma. Noniin, all right. Helposti ja kätevästi, mutta mitenkäs mä saan tän sit tonne Dropboxiin? Se on erittäin hyvä kysymys. Mä luulen, että sitten kun se on valmis, niin sieltä löytyy se share-toiminto. Jos se nyt on, jos on valmis, niin nyt se sitten tekee sitä. Joo, odotan, jos se tekee näköjään siinä kuvaa siitä, niin sitten se varmaan vähän ehdottaa, että minne se laitetaan. Siinä on esikatselu. Onko se hyvän näköinen? Yes. Share. Eikö se? Onko siellä? Joo. Nyt jos me oltaisiin verkossa, oh, no, niin siellä ei ole Dropboxia. Eli se on aika kiva, että se voi eli näyttää ensin vaikka... Jos ollaan vaikka sen työpaikkakäynnillä. Nyt me tarvitaan Mervin apua tähän näin. Mervi, nyt täällä haluttaisiin julkaista Dropboxiin tämä, mutta se ei taida ihan noin vaan onnistua. Ei. Hei, se laita, niin siihen se menee. Se laitetaan tuonne fotoalbumiin kuvana. Ja sitten mennään käynnistämään Dropboxia, sieltä lähetetään sitten se kuva sieltä alueesta. Joo, mutta kyllä nämä verkossa. Sä ei ainakaan äsken, kun mä yritin verkossa hakea jotain. Niin joo. Mä oon saanut, mä aloitin 5 konetta, mä oon pudottanut ne pois verkosta. Että... Ei se tule säilyttää, muistan. Tää eikö sä tällainen valokuva kanssa? Joo. Tässä niinku tutunut. Joo. Mitäs täällä syntyy? No niin. Viron kielellä. Ja nyt et okei. Onko tämä nyt oikeita vedonkyötä vai sellaista niin ennäs etelä-Helsingin slangia? Oikeita. Pihtää ei tarkoita pihdettä, vaan sitä ottaa toimia tehokkaasti. Hyvin. Joo, pihtaa. Hyvä, hyvä. Right. Miten sitä tallennetaan nyt sitten? Mä olettaisin, että se tulee sieltä share-painikkeesta, se tekee sitten sen niitä kuvan ja sitten saa päättää minne se... Eli nyt sä voisit vielä. Noin. Sitten se voi, jos ei muuta, niin se voi laittaa sinne fotoalbumiin ja sitä kautta muualle. Onko tää sun oma täppäri nyt? Ei, vai? Ei ota... on, olisiko jonkun. Okei. Okay. Jos sä laitat sen sinne fotoalbumiin, niin sitten se on siellä ja sitten se voi tota... Sitten voi käydä sitä Dropboxia sieltä sitten... Sieltä lähettää albumista tuon kuvan sitten sinne verkkoon. Mä laitan se Facebookiin tuonne. Facebookiin? Millä kohan tunnuksella siellä ollaan? Omalla tunnuksella. Mitäs täällä? No joku sentään lukee sähköpostia, oikein. Mitä olisi työpaja ilman sähköpostin lukemista? Eilen pääsi. Eilen pääsi. No se on ihan hyvä syy tietenkin. Joo, mä tein jo sarjakuvan. Sä oot tehnyt sen jo? Niin aivan. Sä oot niin nopea, että kun nämä muut täällä vielä tahmaa, niin sä pääset tekemään niin kuin vapaata tietokoneaikaa. Niin kuin, eikö se silleen mennyt oppilaalle? Sitten pääsellekin tietokoneella, kun on tehnyt ne tarvittavat läksyt. Aivan oikein. No niin, joo. Mutta mä en ole Facebookissa. Plussaa siitä. Sentään. Oi voi. Tää on nyt tää... No mitä sitä fotogene näyttää? Mä en oo itestä nähnyt. Näppärähän tää on tämmönen tota... Onko se niinku... Nopee härpäke. Onko se lelu vai voiko se tehdä jotain hyödyllistä? Ei sitten, että lelu olisi huono asia. Ei se välttämättä huono asia ole, mutta... Ei tää niinku huonolta näyttää. Kyllä vaikka ei tehtäkään huomannella duunia. Voiko se tehdä jotain hyödyllistä? Esimerkiksi jos on jotenkin aivalattunut puu, niin voiko saako siitä ehtimästä hyödyllistä parannusta? Joo, tässä on kaikki näin perustaa. Tietääkseni ei. Sillä ei ole sellaista ID-tunnusta, että voisi lähettää suoraan. Ei. Kontrastit ja tämmöiset säädöt. Sitten kun täytyy tehdä niin, että mä lähetän sitä hänen sähköpostiinsa, niin hän voi sitten sen lisätä. Tämä on niin kuin kolmonen vai kakkonen. Mut Mervi, siis kyllähän se, jos sä laitat sen sinne iFoto-galleriin. Kato, tässä ei ole Dropboxia tässä. Ai, siinä Dropboxia asennettuna, aivan. Ei, että sen takia mä en saa. Ja mulla ei ole nyt tämän tunnuksia, niin mä en saa sitä tuohon asennettuna. Pitäisikö asentaa Boom? Se on semmoinen, millä voi siirtää läppäristä toiseen sille niin kuin kilauttamalla niitä yhteen. Mä mietin, että jos mä lähetän tän sit tota noin, niin mitäs sä ois nyt helpoita? Lähetäänkö tää sulle sähköpostilla? Saatko sen lisättyä? Niin, tai sä voit lähettää sen Bluetoothilla mulle. Hehe. Se toimii. Se on kaista, joka ehkä ei ole tukossa. Pääsee. Jees, mä luulen, että nyt pistetään videotauolle ja otetaan koppi tästä.